Moikka! Pitkästä aikaa videoa. Mä ajattelin tässä videossa meikata mun arkimeikin. Tosiaan tämmönen meikkivideo. Mut joo, lähdetääs videoon. Ensin tosiaan laitetaan tämmöstä Maybellinin meikkivoidetta. Ja tää on tosiaan Fit Me meikkivoide. Sitten laitetaan peitevoidetta, tosiaan tämmöisellä Essencen. Sitten aletaan tehdä kulmia. Käytän tosiaan kahta kulmakynää. Nämä molemmat on rimmelin. Ja sitten lumiväriä tämmöisellä H&M paletilla. Niin hukassa kai kun säkin oon, ja se huomannut kai muu väki on. Mua painaa liikaa Kivi ja Timothy kengi, siten ne valitsin. Jalkani kaalitsin, se ei ollut vavitsi. Kysyni taas vasta kaikki hikki sitä kikinää. Huomepampaa, täällä on kamppaa ja teilaa. Hukki eikä tukki eikä kysy vaan leimaa. Katakaa mun niskaan, ei maailman mullista. Levy patina, en enää puhu edes mun kullista. Aina ollut tää, jos tarvii muistuttaa. Mä kestän puristuksen, ottanit huipussa. Jokainen kyynel on bensiini. Joku on paljon uhraa. Silti aina koitettu tehdä tästä juhlaa. Ennen kuin osoittelet sormella, pidä huoli, että oma kätes on puhtaa. Joutunut paljon vielä kannan korttani kekoon. Silloin kun tarvit mua, täällä mä oon. Sä kuulut myös mun koon. Jos kaikki menee, sä jätät jäljen mun sydämeen. Täällä mä oon, vieläkin sun. Nouse pystyy, jos kaadun. Haluun saada syttyä, eikä ne tuu riittämään. Jos haluat rauhaa, mä antaudun. Täällä mä oon, vieläkin sun. Nouse pystyy, jos kaadun. Haluun saada syttyä. Nyt mä oon ready.